Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on punapäällikkö Ali Aaltonen. Seuraatko videoitani, mutta ette ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Se auttaisi kehityksessä eteenpäin. Sekä on sinulle vielä ilmaista. Kaupallinen tiedote tuttuun tapaan kommenttikentässä tai oikeastaan otsikkokentän alla. Mutta mennäänpä sitten itse videoon. Ali Aaltonen syntyi 2.8.1884 Jämsässä. Kasperi Kallenpojan ja Amanda Martin tyttären perheeseen. Perhettä ei ollut siunattu ylimääräisellä mammonalla, mutta kiitos hyvän tahtoisen kansakouluopettajan Ali pääsi vuonna 1897 Jyväskylän Lyseon toiselle luokalle opettajan vastatessa kustannuksistaan. Vuonna 1903 koulu jää kuitenkin kesken ja Ali lähtee Venäjän armeijaan. Tässä kohti täytyy muistaa se, että Suomihan oli tuolloin Venäjän vallan alla. Vuosina 1904 ja 5 Aaltonen toimi grenaatöörirykmentin luutnanttina Venäjän ja Japanin välisessä sodassa, jonka loputtua kutsui Venäjällä valloillaan ollut sosialistien vallankumous. Kapinan jälkeen Aaltonen vangittiin ja hän menetti sotilasarvonsa. Vapautumisensa jälkeen Aaltonen palasi Suomeen työskennellen toimittajana Turussa, Viipurissa sekä Kotkassa ilmestyneissä sosiaalidemokraattisissa sanomalehdissä. Hän toimi myös SDP:n puoluetoimitsijana. Hänellä oli myös taiteilijanimi Ali Papa. Tämän lisäksi hän kävi agitaattorina työväen tapahtumissa. Lokakuussa 17 Aaltonen oli mukana organisoimassa järjestyskaarteja Helsingin työväelle. Nämä järjestyskaartit olivat pohja tuleville punakaarteille. Marraskuussa demarit ja Suomen ammattijärjestö päättivät järjestyskaarteille nimittää ylimmän 5-henkisen johdon. Tässä samassa pamauksessa Alista tehtiin ylipäällikkö, koska Adolf Taimi kieltäytyi. Puhui Aaltosen puolesta myös se, että hän oli saanut Venäjällä upseerikoulutuksen ja hänellä oli sotakokemusta. Tammikuussa 18 Aaltonen matkusti Pietariin, tavoitteenaan saada bolsevikeilta aseapua. Mutta tässä kohti kuvion astuu kuningas alkoholi. Ja reissuhan venähtääkin parin viikon mittaiseksi. Eikä Aaltonen muistanut ilmoitella Suomeen itsestään tällä aikaa. Tästä johtuen, ettei Aaltonen ilmoittanut itsestään, päätti yleisesikunta, että hänen tilalleen oli nyt saatava uusi mies ja alkoikin heti toimeen. Tokihan Aaltosta oli jo aikaisemminkin arvosteltu esimerkiksi siitä, että hän oli alun pitäenkin sanonut, ettei punaisilla olisi aseellisessa selkkauksessa mitään mahdollisuuksia. Ja tuo alkoholin käyttökin oli tiedossa jo aikaisemmin. Ja onpahan tuo Jussi Niinistö kirjassaan kertonut, että osa jopa tästä aserahastosta saattoi mennä kurkusta alas. Tammikuun lopulla Aaltosen neuvottelema aselasti lähti kohti Viipuria. Tällöin jo kotiin palannut Aaltonen antoi päiväkäskyn, jonka viesti oli työväen järjestyskaartin ja Helsingin punakaartin yhdistämisestä. Sekä järjestyskaarteille liikkeellepanokäskykin oli tuossa samalla. Käskyssä oli määräys vangita Suomen hallitus, eli toisin sanoen vallankumous oli nyt käynnistynyt. Lisäksi päiväkäskyssä oli useita yleisiä määräyksiä sekä ohjeita vallankumouksen toteuttamiseksi ja myöskin ohjeita punakaartien sotilaskoulutukseen. Aaltosen yritys ylimmän johdon keskittämistä komentamansa Helsingin yleisesikunnan käsiin ei onnistunut, vaan SDP:n toimeenpaneva komitea erotti hänet tehtävästään ja nimitti hänen tilalleen toimittajana työskennelleen Eero Haapalaisen. Aaltonen jäikin viimeiseksi punaisten ylipäälliköksi, joka oli saanut sotilaskoulutuksen. Tähän erottamiseen suurina syynähän oli se Pietarin reissu, jonka takia mobilisointi viivästyi,
ja kerkesipä komitea antaa liikepanolle käskyn ennen tätä Aaltosen päiväkäskyä. Erottamisen jälkeen Aaltonen siirtyi esikuntapäälliköksi, jossa hän laati punaisten hyökkäyssuunnitelman yhdessä venäläisen eversti Mihail Svetsnikovin kanssa. Tämän jälkeen Aaltonen siirtyi Hämeenrintaman sodan johtoon Tampereelle, missä komentina toimivat edellä mainittu Svetsnikov Huukosalmella sekä Werner Lehtimäki. Maaliskuun alussa Aaltonen juoni uutta yleishyökkäystä Svetsnikovin kanssa. Huhtikuun alussa Tampereen taisteluiden viimeisenä päivänä, tarkemmin sanottuna sitten yöllä 5. ja 6. päivän välissä, Aaltonen pakenee kaupungista, kuten moni muukin punainen. Hän johti osastoaan ja he onnistuivat murtautumaan valkoisten saartorenkaan läpi. Aaltonen ja 100 miestä lähtivät liikkeelle Pispalan Pölkkylänniemestä kiertäen Näsinjärven jäätä pitkin valkoisten selustan ohi Ylöjärven Mutalaan. Muita samassa yhteydessä paineita osastoja johti muun muassa Aatto Koivunen. Hänestäkin löytyy videokanavaltani. Ylöjärveltä matka jatkui kohti Vesilahtea, jossa punaisten pääjoukot tuolloin olivat. Kohti itää suunnattu pakomatka katkesi saksalaisten ilmestyessä Nastolan rautatieasemalle. Aaltonen onnistui pakenemaan, mutta 11.5. hänet vangittiin Hollolassa. On kerrottu Aaltosen piileskelleen viikon tai pari erään maatilan ulkorakennuksessa, josta hän sitten jäi kiinni. Itselleni heräsi kysymys, että tiesikö tämä maanviljelijä tästä Aaltosen piileskelystä, ruokkiko hän häntä ja tuliko hänelle jotain seuraamuksia sitten jälkikäteen. Siihen en saanut vastauksia. Joka tapauksessa Aaltosen matka jatkui nyt Lahteen Hennalan vankileirille. On arveltu virolaisen kapteenin Hans Kalmin teloittaneen hänet henkilökohtaisesti pistoolillaan. Kalmista löytyy myös videokanavaltani. Aaltosen ruumis haudattiin aluksi satojen muiden punaisten tavoin Hennalan joukkohautaan, josta sitten myöhemmin hänet siirrettiin Mustan Kallion hautausmaalle. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro.